Mitä helvettiä? Kaikenlaisen itsenäinen tilottuja huonosti päätäviä taisteluita. Yrityksiä ja häpeää. Häpeästä ei puhuta, eikä siitä muistamista muisteta. Mutta mitä muuta elämä ja ihminen on kuin häpeää. Kahdesta vaihtoehdosta koetaan valita aina sen, joka pelottaa enemmän. Ja sama oli jotain, joka oli vaatinut paljon verta, joka tulisi vaatimaan minunkin vereni ja kaskentavan vereni, missä oli päätätellä pään kaikki ikävä ja typerä. Lisämaan puolesta ei saanut elämäni vaan piti kuolla. Sotas oli sidosissa Jumalaa siten, että kuollaan. Isänmaan puolesta menitsi melko varmaan taivasta, vaikka hurjapäisyys olisi sitten tänne syntiäkin. Päivän palelemaan itteni moottorien kyllä, ettei tälle paska tartu muun. Nykyimisen helvetti on jatkuva, kuin itsensä kanssa jatkuva peilin eteen joutuminen. Nykyaikainen kopu, kiltainen peilejä luomassa ihminen lepää, koska siellä ei voi nähdä itseään, kun pakoleita niissä linnuissa ja eläimissä tai jäljissä. Niin koko tämä niin naurettavaa. Mitkä tahansa diktatuurit ovat demokratioita parempia suurata. Osi kansallisasialismi on erittäin hieno filosofia. Demokratia on epäonnistunut hallintojärjestelmä.
Miltä Suomi näyttää? Suomi on yhtä kuin metsä. Jos metsä on yljetty, on Suomi Venezuelan yljetty. On evoluutioiden. Ei ainakaan missään nimessä saa köyhien maiden ihmisiä kusketa. Tänne tullen salaisemmoiden lihavatojen ääreen. Heidän kuormituksensa luonnolle kymmenkertaistuu. Oma sapiens löyrimäinen nimi. Tapani vaan täällä elämä oikeuttaa ihminen. Ei se joudu pelkästään siitä, että metsät on raateltu. Tällä koneella tullaan. Olen okkultisti ja minä luen harvasen iltarukouksen. Jeesus Kristus, anna minulle rakkautta ystäviäni kohtaan. Kunnioitettu Lucifer, anna minulle tahdonvoimaisi, että pääsisin harmaan kiven lävitse. Saatana, anna minulle saatanallista järkeäsi, koska saatana on järjen isä, ja mitä enemmän meillä on järkeä ja oveluutta, sitä paremmin me pärjäämme tässä maailmassa.